Suomen joulukalenteriin lukuun 17. Mä oon nyt tätä videota varten tehnyt tän koko mun naaman luukin. Ja mä näytän siinä vähän tarkemmin noita siveltimiä, mitä mä oon siinä käyttänyt. Koska mä sain tämmösen kasan siveltimiä. Olet kaunis.fi:ltä. Ja kaunis.fi myös tarjoaa teille arvonnan. Siihen kuuluu nämä kaksi kittiä. Elikkä tämä tässä on Duo Wiper Collection. Ja sitten tää tässä on Chicken Lipset. Lisäksi tähän arvontaan kuuluu myös tämä Diamond Sponge. Ja mä käytän näitä siveltimiä ja sientä tässä lookissa. Mä vähän kerron siinä meikatessa, että mikä fiilis mun näistä jää. Lisäksi näihin kuuluu myöskin Ailuren yöt ripset, joka on vaikka nimeni on huonunnakkaan johonkin tähän, koska olet kaunis.fi unohti lähettää ne mulle, joten te ette valitettavasti näe niitä ihan tälleen käytössä. Alhaalta löytyy sitten linkki, mistä te pääsette siihen itse arvontaan. Ja tää arvontahan kestää 2 viikkoa, mitä mä muistelisin. Mut joo, ei jää enää jankkaan tähän enää yhtään mitään, että mennään nyt vaan se itse tutoriaan. No niin, ja meikkivoittelu rautataan sitten ihan kunnolla, koska tosiaan toi on sieni, niin se sitten vetää sitä meikkivoitta vähän itseensä. Ja tosiaan tuolla isoimmalla päällä laitan. Pakko kyllä myöntää, että en ole ikinä saanut meikkivoitta levitettyä niin nopeasti kuin tuolla. Siis niin kuin oikeasti ja niin tasaisesti ja hyvin. Sitten seuraavaksi mä otan tämmösen Triangle Concealer siveltimen. Ja mä rupeen laittamaan kellertävää sävyä tuolla niin kuin isommalla lättäsellä päällä tai lättänellä päällä. Ja sitten taas punertavaa mä laitan tommosella kulma päällä, koska se vaan sopii jotenkin niinku tonne silmän alusiin paremmin. Ja koska toi päätu on tommonen tosi terävä, niin mä laitan noin niinku finni-alueisiin sitten sillä ihan päädyllä. Seuraavaksi laitetaan peiteainetta tommosella niinku pitemmällä sivulla sitten blendaan sen tonne ihoon. Ja toi on tosi ihana, kun tossa on toi kärki on noin terävä, niin sit mä pääsen oikeesti kunnolla niin kun joka paikkaan. Seuraavaksi otan Duo Wiper Face Brush. Puuteroin ihan vaan noin mun silmänaluset. Toi on jotenkin niin semmonen pikkunen toi sivellin. Se on hyvä tonne silmänalusiinkin. Ja sitten kontortaan. Elikkä tommosella nestemäisellä aloitan. Kaikkiin semmosiin kohtiin, mihin haluan varjoa vaan laittaa. Ja sitten tuommoisella pienemmällä kohdalla, no niin kuin tuossa nyt näyttäkin, niin tuolla kohdalla mä blendaan. Paitsi nenään mä tietysti blendaan sitten tuolla pitemmällä sivulla tai tuolla kärjellä. Ja sitten laitetaan highlightit tuolla samanlaisella siivulla. Ja tosiaan suosittelen lumenen highlighteria, nestemäiset highlighterit, toi on aivan ihana. Sitten taas toi face brush, puuteroijaan koko naama. Toi on muuten ihana toi sivelin siinä mielessä, että se niin kun, että se ottaa silleen, se ei niin kun kerää sitä puuteria ihan älyttömiä määriä, vaan saat semmosen kivan kevyen puuterikerroksen sun naamalles. Sitten Duo Wiperin contour brush. Ja siellä tosiaan sitten kontourataan meidän kasvot. Ja tääkin sivellin on kans semmonen, että se ei ota semmoista hirveätä niin kuin määrää, vaan se ottaa aika hennosti sävyä. Mutta sitä pystyy hyvin kerrostamaan, sitä varjostusta. Ja sitten seuraavaksi mä otan tämmösen Pointed Crease luomivärisiveltimen, jolla mä sitten vielä kontouraan erikseen ton mun nenän. Toi on ihan luomivärisivellin, mutta se käy hyvin tähän nenän kontouriinkin. Sitten tulee Tapered Blush sivellin ja sillä tosiaan laitetaan poskipunat. Ja tää on tosi ihanan pehmeytenkin. Tää kyllä kerää hyvin sitä poskipunaa, että saa kyllä vähän varovasti laittaa sitten sitä. Eli tuommoista Makeup Storyn Complex sävyä laitetaan ensin. Se on tommonen suht neutraali, suht mattasen jäljen jättävä sävy. Sitten tää on vielä tuommoista Viva Divan Sunday Walk sävyä. Toi on tommonen vielä tummempi. Mä laitoin sitä ihan vaan tuohon keskelle. Sitten mä oon tommosen Angled Linerin. Mä teen tosiaan kulmat sillä. Ja sehän on oikeasti eyeliner-sivellin, mutta mun luomille se on ihan liian iso, joten mä tykkään tehdä tuolla kulmakarvat. Mikä puuterimaisiin tuotteisiin tää ei ole hyvä, mutta tommoset niin kun
mitkä on nyt on. Niin kuin tämmöisille se on ihan loistava. Sitten mä siistän vielä peiteaineella. Ja sitten tietenkin pohjustetaan luomet tuolla Urban Decay Eyeshadow Primerilla. Tää on ihan tää originaali versio. Sitten mä lupean laittaa luomiväriä tuolla eyebrushilla. Tuommoista Gwen Stefani Palentin Anaheim nimistä sävyä laitan tonne. Ja tääkin on, tää on aika tommonen niin kun, tääkin ottaa vähän hentoisesti sitä sävyä. Saa vähän kerrostaa. Mutta että mä veikkaan, että tää on ehkä semmoiseksi niin kuin häivytyssiveltimeksi alun perinkin ollut tarkoitettu. Sitten otetaan tämmönen Oval Shadow sivellin. Ja sillä mä laitan tuommoista Pat Water nimistä sävyä tohon ihan liikkuvalle luomelle ja sitten kulmaluulle. Se on tommonen tosi vaalea, tommonen vähän niin kuin kullanhohtoinen sävy. Se vaan ei valitettavasti jostain syystä tähän kameralle päätynyt, mutta on oikein nätti sävy. Sitten sitä samaa sävyä laitetaan tuolla cheek brushilla, eikä mä teen highlightit. Sitten mä murskaan ton mun jumpai pensselin tohon mun käteen ja sillä mä rupean tekemään sit tommoista niinku paksua rajausta. Sitten mä otan tommosen punaisen liquid huulipunan ja sillä mä rupean tekemään noita raitoja tohon rajaukseen. Ja sitten mä otan vielä tuolla mustalla liquid huulipunalla, rajaan vielä ton yläosan, koska en mä tiedä, musta jotenkin tuntuu, että se vaan tarvii jotain sellaista. Että se ei noin kaksi, tai se ei vaan ole näyttänyt mun mielestä hyvältä tommosenaan. Tää mun luminen ripsiväri on muuten aivan ihan. Mä tykkään enemmän tästä Mystic Girlista kuin sitten toisesta sitten aiemmasta versiosta. Mikä se nyt oli? Mystic Volume, joo. Pidän tästä kyllä enemmän. Sitten rajataan huulet. Ja tosiaan tää on tämmönen tosi tumma sävy. Mä en oikein osaa selittää tätä sävyn nimeä. Siis tää vaan, se on jotenkin tosi hämärä. Mut se on mun kaikista tummin, joten mä laitoin sitä. Ja sit mä rupean laittaa siihen päättää NYX Cosmic Metalsin aivan ihanaa huulituotetta. Ja sit mä vielä levitän sitä tuolla lip brushilla tuonne reunoille kunnolla. Ja pakko sanoa, että tää lip brush, tää on paljon tarkemmin mitä se mun edellinen. No niin, eli tämmönen luukki tuli. Ja mun mielestä nää onnistuu aika hyvin. Mut jos tuntuu siltä, että tämmöset niin rajaukset on vähän liikaa, niin ihan hyvin voi tehdä vaikka vaan mustat rajaukset, ihan normaalit rajaukset. Ja sitten tämmöset huulet, sekin on oikeesti tosi hyvä yhdistelmä. Olen kokeillut ja toimii erittäin hyvin. Mutta mä halusin tehdä vähän jotain tämmöistä niin erilaista. Toivottavasti kuitenkin pidit tästä luukusta ja toivottavasti oot pitänyt meidän aikaisemmista luukuista ja tulet pitämään seuraavistakin luukuista. Mä toivotan nyt sulle oikein hyvää joulun odotusta. Moi moi!